No niin. Come with me. Lähtäkö käymään tuolla metässä? Hyvä katsoa mitä meidän metään reunassa tapahtuu. Se tuolla etukettä tuo. Hei, tää on käteväkö pystyy vaklutat. Tuleeko selän takana ketään? Mutta nyt mennään syvään päätyyn. Laitan katsoa, että onko metsässä niitä mörköjä, mistä kaikki puhuu, että metsät on täynnä pelottavia kummallisia asioita. Tuolla jossakin on metsä. Satumetsä. Let's go. Come with me. Follow me. Nyt kun tuolla semmonen joku semmonen tunnelmallinen musiikki taustalla. Mä en tiennyt, että täällä on vissiin raparperi. Saatana. Käydään katsoa, onko täällä paskakkaa. Tässä käännetäänpä tuo. Ei näinpä. Mä käännän näin päin. Niin nyt olemme saapumassa metsän siimekseen. Kuinka oi saatana, tuo oli syvää. Syvää saatan. On se mukava, kun täällä on hyvä. Pihan perällä on tämmönen metsikkö. Lapset voivat tulla tänne metsään katselemaan. Löytyykö? Täällä on nalleja, sitten hömötiaisia. Sitten me voidaan täällä voi nähdä sitten niitä ankeriaita. En oo saatanaa vielä nähnyt ankeriasta, joka elää metässä. Jospa se meille tällä reissulla selviää. Mutta lähdetäänpä katsomaan. Mitä täältä löytyy? Täällä sitä mennään kuule metsässä. Ei mennä tonne, ollaan kotona. Naapurin tontilla. Vielä ollaan omalla. Kaikki mitä näette on minun. Paitsi että tuo puuvajahökkeli, tuo on naapurin. Siinä ei ole mitään. Kato saatan. Puu. Katsoppako, nyt meillä on täällä metsässä. Nimittäin tässä on puu. Aika korkealta sitä on raavittu. Ja kato, tuossa on ihan tommosia, mehekkätä raapimaan jälkiä. Saatan. Ihan persestä olla täällä. Korkeutta. Vähän korkealla. Aika hieno. Mikähän siinä on ollut? Mikähän siinä on mennyt, kun täällä on oksat kuule rytissy poikki ja oksia poikki ja täällä on raavittu vaikka kuinka paljon puskaa. Tässä meni ihan tämmönen polku. Murahaiskeko oli tuossa. Jos metsään tahdot mennä nyt, niin tulla yllätyt. Tuolla menee juna. Suku. Mutta joo, tuli hauska tuo asia, että kun siinä oli oli raavittu puuta. Tuossakin. Minä kuvaan minun möhömää. Kato. Tuossakin kato puuttuu kuorta tuosta puusta. Joo. Kunhan nyt saatana ei tulisi karhu vastaan. Sitähän ei tiedä. Mitä tapahtuu.